mia! This is Varjo and Halvenhag! Syö! Sylje! Sylje! Take some teeth, boy! Take some teeth! It's a... Pääsitkö? Oliko hyvä Halvenhag? Yes, yes! Sikkeää! Seuraava, seuraava. Minkä mä otan? Oho! Ole tätä. Tää on hyvä. Suklaamuna. Joo. Nom, nom, nom. It's Varjo time. Ota katsotaan mikä lelu se tuli. Ota se lelu. Eikö tää tois? Tois for mother. Leluja äidille. Mikä tämä on? Mikä se on? Et se on mitään järkeä. Mikä tää on kuin räkä? Viikset. Nää on viikset. Nam nam, loppu. Loppu, laita mä jotain kuvata. Se on jo supeta. Laita toi. Halloween time. Noo. Nyt loppu.